Tervetuloa pitkästä aikaa tänne Basecampille ja meikäläisellä täällä jo kahvit mukissa Cafetorian Peru Kutsko, mutta ajattelin tän tällä kertaa näytä sitä kahvin keittoprosessia, koska te olette sitä jonkun verran kuitenkin nähnyt jo näillä videoilla. Ja toki voit jättää kommenttia, jos kahvin keittelyä näkyy liian vähän näillä videoilla, mutta tuli siitä vaan mieleen, että ootteko huomannut, että tällä kanavalla on aika paljon viime aikoina tullut videoita. Mä oon pyrkinyt julkaisemaan joka viikko jonkun videon, oli se sitten retkivideo tai jotenkin retkeilyyn liittyvä video. Ja siitä tosiaan saattaa muodostua semmoinen osittain virheellinenkin käsitys, että heikäläinen vaan istuu omalla kotipihalla kahvia keittelemässä, enkä tee pitkiä vaelluksia esimerkiksi ollenkaan. Mutta kyllä mä varmaan teen yhtä paljon pitkiä retkiä ja retkivideoita kuin muutkin retkitubettajat, mutta se on se totuus se, että kun harrastuspohjalla tehdään, niin sitten kun kun käy töissä kuitenkin henkensä pitimiksi, niin on ne tietyt kesälomaviikot ja sitten niistä kun sitten ensisijaisesti tietenkin otetaan aikaa perheen kesken ja sitten mitä sitten pystyy käyttämään omiin retkiin, niin sitten käytetään, mutta positiivisen kautta siinä mielessä, että nyt tää tuleva kesä on sellainen, että mä oon pystynyt lohkaisemaan niin sanotusti omaa aikaa näitä mun seikkailuja varten jopa niin 3 pitkälle reissulle. Et mulla on silleen niin aikamoiset suunnitelmat nyt 3 erilaista reissuja. Nyt mä jopa tiedän mihin mä oon menossa, mutta palataan niihin kohteisiin vielä vähän myöhemmin. Mutta sen verran mä paljastan, että yksi näistä reissuista tulee tapahtumaan yhden kanadalaisen melojan kanssa, joka on vähän tämmönen niin kuin voisi sanoa korkeamman profiili meloja sieltä päin, mutta kun hänenkään lentolippuja ei ole vielä käsittääkseni ostettu, niin en viitsi nyt ihan sitäkään kirkossa kuuluttaa, mutta en malttanut olla siitä sanomatta. On tulossa tosi hieno kesä kyllä niin näin lähtökohtaisesti ja tulee hienoja videoita, mutta nyt ollaan tänään täällä Basecampilla ja laita sä kanavatilauksen, jos et ole vielä laittanut ja lähdetään sen retkisapuskan kimppuun tässä. Ja mulla on sinolitrangia tällä kertaa, että saadaan munkin ääni kuuluviin sieltä keittimen taustalta, koska nuo kaasukeittimet kuitenkin pitää jonkun verran meteliä, mutta lähdetään rakentaa. Se on tosi helppo ja sellainen mielenkiintoinen resepti. Te, jotka mun videoita olette enemmän nähnyt, niin olette huomannut, että ruoka on kuitenkin aika isossa osassa meikäläisen retkiä. Ja joskus se menee ihan jopa sellaiselle kulinarismipuolelle se homma, mutta meikäläisen filosofia tuossa retkiruoassa on oikeastaan sellainen, että jos on kiire ja melotaan vaikka pitkää matkaa, niin sitten vedetään nopeat lounaat esimerkiksi termarista aamulla, jos on tehty jotain, tai sitten pakastekuivattua niin sanottua sellaista retkiruokaa. Ihan sivukommenttina siihen, että videon kuvauksestahan löytyy se 10% alekoodi Tactical Foodpackin retkiruokiin, mutta sitten kuitenkin niin, sitten kun on aikaa tehdä sitä ruokaa, niin sitten hifistellään vähän ehkä sen kanssa enemmän kuin joku muu ehkä tekisi, mutta sitten tänään ehkä tämä ruoka on semmoinen jonkunlainen välimuoto siitä asiasta ja tämä homma oikeastaan lähti liikkeelle siitä, kun mä törmäsin kaupassa tällaiseen raaka-aineeseen ja mun on nyt pakko sanoa näitä tuotemerkkejä, vaikka ei tää ole mikään mainosvideo, mutta jos tää nyt kuitenkin vinkataan tää asia, niin Koskenlaskijan tämmöstä cheddar ruoka et dippi. Eli mä en olisi tiennyt, että Koskenlaskijalla on tällaista tai että on muutakin Koskenlaskijaa kuin niitä tiiliskiviä, sellaisia pieniä sulatejuustoja. Tää on tämmönen niin dippikastike cheddar. En ole ikinä maistanut, en ole koskaan avannut tätä purkkia enkä koskaan tehnyt tätä ruokaa, mutta mä ajattelin, että tästä voisi tehdä mac and cheesea. Tämähän on niin kuin aika täyttä tavaraa. Tässä on 100 grammassa kuitenkin niin kuin 250 kaloria, eli kun tällaisen purkin huitasee, niin plus kaikki muut raaka-aineet, niin aikamoista energiatiheitä retkiruokaa, mutta kuitenkin mac and cheesea tarvitaan sitten pastaa. Ihan siihen vinkiksi, että paras mun mielestä gluteeniton pasta on ehdottomasti rummo, mutta kuitenkin keitetään pastaa, heitetään cheesit sinne sekaan. Sitten mulla on pekoniin, sen voi jättää veke ja pekonista sellainen vinkki, että se kannattaa paistaa tai itse asiassa uunissa kypsentää jo ennen retkeä, koska sitten sä saat siitä imeytettyä vähän rasvaa pois ja se säilyy sen jälkeen paljon paremmin, kun se on esipaistettu ja sitten mun kokemusten mukaan niin se on ihan yhtä hyvä, ellei jopa vähän parempaakin kuin sellainen kesken retkeä paistettu, koska sitten kun tehdään kananmunaa, pekonia,
tai mitä nyt tehdäänkään retkellä, niin sitten mitä vähemmän on tämmöisiä eri aikaan kypsyviä paistettavia asioita, niin sen helpompi. Eli valmiiksi kypsennetyt pekonit vaan pannulla ja homma menee sillä paljon helpommin. Ja sitten on pinaattia, baby-pinaattia, kourallinen. Isketään nämä kaikki tohon. Ja oletan, että ei tarvitse suolaa lisätä. Katsotaan pippuria ehkä vähän tohon, mutta näin tää on tää resepti paljastettu. Maailman helpoin, tosi yksinkertainen resepti, mutta maustahan me ei vielä tiedetä, niin kohta mekin, tai sekin tästä selviää. Pasta on tässä saanut hetken aikaa kiehua, tarkistetaan kypsyys. Ei kannata liian ylikypsäksi päästää, sitten kuitenkin sitä vähän tuossa haudutellaan vielä lopuksikin. Aika sopiva. Mulla on tässä sellainen kantava ajatus tässä koko hommassa se, että kun on tommonen pieni kattila ja tehdään kaikki ainekset tonne silleen yhtä henkeä varten ja syödään suoraan tuosta kattilasta. Eli mahdollisimman suoraviivainen retkieväs ja kaadetaan tästä ensin nesteet pois. Tää on niinkin yksinkertainen, kun seuraavaksi isketään tänne loput ainekset joukkoon ja maistetaan. Ja haudutellaan hetki ja maistetaan. Ja käytännössä sopiva määrä tätä koskenlaskea cheddar dippiä tänne. Tää on ehkä vähän tästä kylmästä kelistä johtuen vähän jäykkää, mutta eiköhän se sinne sula lämmön vaikutuksesta. Ja tuossa purkissa on 250 grammaa. Tietenkin retken tyypistä riippuen, että jos olet erittäin rankalla talvivaelluksella, niin voihan tämän varmaan huitasta tästä ihan itekseenkin, mutta sanoisin, että normaali tapauksessa ehkä 2 hengen ruoka tulee tosta. Ja purkikyljessä sanotaan, että säilyisi avaamattomana alle 8 asteen lämpötilassa, eli hyvin pitkälle kevääseen voi varmaan retkillä kuljettaa mukana, ettei ole niin herkkä. +8 on jo sellainen, että sehän on Suomen juhannus melkein. Ja baby-pinaatit isketään tonne, noin ihan pienenee tosta, ja sitten tosiaan pekoni, joka on tietenkin, jos et syö lihaa, niin älä laita tietenkään pekoniikaan silloin ruokaa. Ja ehkä tilkan vettä lisään tässä vaiheessa. Laitetaan pippuriikin. Sitten annetaan hetki hautuu vielä, että lämpii kunnolla. Kypsäähän toi kaikki on jo. Sitten koittaa se H-hetki, eli maistetaan ruokaa. Ainakin hyvän näköistä. Uskomattoman hyvää. Tää menee mun reseptiviikkoon kyllä ihan ehdottomasti. Tää on sellainen, että mä voisin syöttää tätä vieraille himassa tätä ruokaa. Oi, mukavasti lämmittää tää. Keitin tässä ja täytyy kyllä sanoa, että mä rupean tätä sinolitrangia käyttää vähän enemmän. Tää on niin mukava, kun ei kuulu pihahdustakaan tästä. Ja jotenkin niin tottunutkin niihin kaasukeittimiin ja erityisesti bensakeittimen kauheeseen meteliin, niin tää on kyllä piristävä. Tietenkin kattila vähän nokeentuu tuolta pohjasta, mutta aika vähän itse asiassa kun katsoo. Niin
Ei mitenkään kovin pahasti. Mac and cheese oli kyllä loistava. Tosiaan se on jälleen kerran taas kehuttava omia ruokia ja lähtee kyllä ehdottomasti semmoiseen. Mulla on sellainen niin kuin reseptivihko, missä mulla on ruokaideoita retkille, että sit jos joskus on sellainen, ei mitään keksi, niin sitten aina kun katsoo sieltä vihosta, niin saa ideoita. Ja suosittelen samanlaista kirjanpitoa sullekin, mutta tää lähti itsestään koko homma siitä, että mä oon yrittänyt niinku löytää tämmöstä cheddar tai juusto niinku jauhetta, että jos se tekisi retkillä mac and cheesea, niin sitä aika, en mä tiedä, musta tuntuu, että niinku kanadalaiset syö sitä koko ajan ja retkillä, mutta sitten ainoat tällaiset kuivatuotteet, mitä mä oon löytänyt Suomesta, niin niissä on se makaroni mukana ja se ei käy mulle, kun mulla on se keliakin, että pitää olla gluteeniton. Mä halusin sellaista juusto niin jauhetta vaan, mutta mä en ole löytänyt mistään. Kertokaa mulle, jos sellaista on jossain. Mutta täytyy kyllä sanoa, että kyllähän sitä kesäretkillä moni ihan normikoskelaskijaakin kuljettelee mukana ja veikkaisin, että siinä on se sama +8 säilytyslämpötila kuin tossakin. Että oma harkinnan mukaan sitten kesäretkille tollaisia tuotteita, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä siinäkin asiassa maalaisjärki ja hajuaisti ja makuaisti aika pitkälle auttaa. Eli kyllä me ollaan just monesti pitkillä kesäretkillä niin otettu aika sellaista tuorekamaakin ja sitten säilytetty vaan esimerkiksi kanootipohjassa, jolloin ne on siellä viileimmässä paikassa. Mutta tässä on sellaista tapahtumassa itse asiassa tulevalla viikolla. Me lähdetään perheen kanssa ulkomaille pitkästä aikaa. Ei olla korona-aikana käyty yhtään missään, niin siis ulkomailla lukuun ottamatta Tallinnaa, niin nyt lähdetään reissuun ja mä otan sinne Backcraftin messiin ja ehkä jonkunnäköisen kamerankin ja koitan tehdä siellä jonkunnäköisen retkivideon, niin katsotaan, olisiko se sitten video, joka tulee sitten tämän videon jälkeen. Mutta keväthän tässä pikkuhiljaa tulee, Basecampilläkin alkaa lumi hupenemaan ja aletaan siirtymään kohti Melontakautta varmaan just ton meidän reissun jälkeen tässä pikkuhiljaa, kun nyt kun on katsonut noita säätiedotuksia, niin ellei nyt ihan älyttömiä takatalvia tästä tuu vielä, niin alkaa ne ensimmäiset kunnon melontareissutkin tässä olemaan ihan käsillä kohta. Ja mä oon kyllä siitä tosi innoissani ja just noista kesäsuunnitelmista, niin en malta odottaa. Mutta kiitos kun katsoit videon tänne asti ja hyvää kevään odotusta sullekin ja nähdään siellä seuraavalla videolla taas. Moikka!